Tuohon tuo meidän työntekijä. Jätkän kuva on tuolla vitriinissä. Novaklubilla voit päästä sinäkin tähdeksi. Kato vaikka tota. Novaklubilla on myös kiva juttu sen, että pääsee kuuluttamaan laivan keskusradioa. Oikein mukavaa torstai-iltaa myös Radionovan puolesta. Äänessä on Christopher. Niin, huhujen mukaan myös lisänimen saanut Mikki Hiiri. Joka tapauksessa Nova Club-ohjelma starttaa noin puolen tunnin kuluttua Starlight Palace ravintolassa. Parkkosen Pete on heti puolen tunnin kuluttua myös paikalla. Muista tulla paikalle, nähdään kohta. Nova Clubilla on joka kerta jännä kuuluttaa. Erinikäisiä fanittajia, ihmisiä on tällä paikalla ja kaikki odottavat tietysti sitä Parkkosen Peteä, mutta saa nähdä selviääkö se kaikki niistä hommista, mitä mä annoin, koska mä sanoin Petelle, että se pitää tiskata. Sitten se käy vaihtamassa mun hytissä kaikki nämä Peti-vaatteet, jonka jälkeen mä pyysin, että se käy tekemään koktailia toisessa päässä ravintolaan. Pete myös vetää tänään karaoken ja on diskossa DJ:nä, mutta eiköhän se kerkeä tänne keikalle, toivon mukaan. Myöhässä on. Täällä Nova Clubilla voi tehdä myös ostoksia koko perheelle. Täältä löytää tarpeellisiakin asioita. Terve Pete! Morjesta. Niin voisitko suositella mulle vaikka jotakin meikkejä? Mikä sopisi mulle hyvin? Joo, käydäs tänne päin. Täältä olisi just tämmöstä miesten kasvopesurasvaa, joka auttaa tosi hyvin, tekee pehmeän ihon. Mutta varmaan, kun tuolla on aivan veri ilmaa ja saattaa välillä kuivattaa ihoa, niin jos täällä pitemmän aikaa viihdyt, niin suosittelen tätä ehdottomasti. Eli käteviä vinkkejä matkan tekoon Nova Clubilla. Miksi teillä on ollenkaan ihmisiä? Ei teillä ole ketään? No, arvaa muuten mitä. Ne on kaikki katsomassa Pete Parkkosen keikkaa. Mitä sä täällä teet? Miten niin? Te olette varmaan nähneet 50 Centin musavideoita. Siellä ne 50 Centin musavideoissa mä oon pari kertaa nähnyt. Siellä on sellaisia naisia, jotka on sinne. Pidäkö vähän siellä miehiä, jotka pääsivät tolleen tätä heille? Heitätkö mulle vähän niinku... Ei, tätä siirrytään. Mä voin nähdä. Just a job, just a job.
siinä on paljon voimaa.